Tervehdys, rakkaat Rakastaja-podcastin katselijat ja kuuntelijat. Puhutaan tänään vetovoimaisuudesta. Se, minkälaisessa tilassa me ollaan, vaikuttaa todella paljon siihen, minkälaista meidän lähellä on olla. Minkälainen on sun tapa katsoa maailmaa, toisia ihmisiä, naisia tai miehiä? Onko sun näkökulmasta ihmiset täällä täyttämässä sun odotuksia? Ja monta kertaa toi on meissä aika tiedostamattomallakin tasolla. Jos me etsitään kumppania, niin meidän katse haravoi aina ihmisiä mahdollisena kumppaniehdokkaana. Tuossa on sellainen haaste, että jos sulla on paljon maailmaan kohdistuvia tarpeita ja toiveita, mä tiedän, että valtaosalle on täysin uusi ajatus, että maailmaa voisi katsoa katseella, jossa ei tarvitse sieltä mitään. Ja mä en tällä tarkoita itseriittoisuutta, että me oltaisiin itseriittoisia, mutta me tarvitaan täällä toisia ihmisiämme kyllä. Mutta siinä on tasoja, siinä on todella paljon tasoja, että kuinka paljon me ollaan kiinni niissä tarpeissa, toiveissa. Ja tämä on semmoinen kohta, missä toki kohtaamiset, maailma kapeutuu ihan tosi paljon. Voi olla, että sulta jää paljon hyviä kohtaamisia, mahdollisuuksia kasvaa ihmisenä, oppia, synnyttää upeita yhteyksiä, löytää kenties mielettömiä ystävyyksiä, työelämän kumppaneita, mitä ikinä. Jos sulla on jatkuva laskelmointi siinä, se on laskelmointia, jatkuva laskelmointi siinä, että sä katsot maailmaa niin, että sä tarvitset sieltä jotain. Sen sijaan, että sä antaisit elämän tapahtua, luottaisit siihen, että sä et tiedä, mitä seuraavassa hetkessä tapahtuu. Mutta meillä on niin valtava ehdollistuma tarve kontrolloida koko ajan sitä, mitä meidän elämässä tapahtuu, että me ei pystytä antamaan tilaa sille, mitä oikeasti voisi tapahtua. Ja tässä tapahtuu jälleen kerran just se sama, että kun yksi ovi menee kiinni, niin me jäädään tuijottamaan sitä, eikä nähdä niitä kaikkia auki olevia ovia, jotka johtaa upeisiin erilaisiin paratiiseihin mahdollisesti. Ajatus siitä, että sä voisit katsoa maailmaa enemmän sellaisella katseella, että sä et takerru siellä mihinkään. Että tämä maailma ja ihmiset ei ole täyttämässä sun odotuksia, ei ole täyttämässä sun tarpeita ensisijaisesti. Niin itse asiassa se, mitä siinä tapahtuu, on, että jotain sussa rentoutuu tosi isosti. Koska silloin elämä saa ihan valtavasti tilaa. Hyvin vetovoimaista on sellainen tunne, kun sä huomaat, että joku on vain läsnä sinulle, ei odota sulta mitään. Sä et oo siinä tilanteessa täyttämässä hänen odotuksiaan. Se itsessään tekee ihmisestä todella vetovoimaisen, koska siinä ihminen voi rentoutua. Ja silloin kun toinen ihminen rentoutuu, niin on mahdollisuus sille, että syntyy yhteys. Ja kun syntyy yhteys, se mahdollistaa valtavasti erilaisia asioita. Ja laskelmointi liittyy tosi isosti myös sellaiseen meidän ajan ilmiöön, jossa mä ajattelen, että tämä nyt koskee enemmän miehiä. Meillä on paljon keskustelua siitä, minkälainen miehen pitäisi olla, onko se riittävän maskuliininen ja luoko se riittävästi turvaa ja mitä kaikkea miehen pitäisi olla. Niin tämä saattaa johtaa sellaiseen kohtaan, jossa me ei enää olla aitoja omia itsejämme, me ei ilmennetä itseämme läsnäolon tilasta,
Me ei olla läsnä hyvässä yhteydessä erilaisissa kohtaamisissa itseemme, eikä silloin myöskään ole mahdollista, että me oltaisiin hyvässä yhteydessä siihen toiseen ihmiseen, koska me ollaan omassa päässämme laskelmoimassa ja pohtimassa sitä, ei jälleen kerran, se ei ole tietoista laskelmointia, vaan se on pyrkimystä olla jotenkin oikein. Mutta sitten kun me mennään tuohon syvemmälle, niin se on laskelmointia, koska me halutaan, että tietynlaisella käyttäytymisellä on tietynlaisia tuloksia. Ja toi on, meidän niin kuin deittailukulttuurikin on tosi paljon että me yritetään olla jotenkin oikein. Sen sijaan, että me oltaisiin niitä, keitä me ollaan, joka on mun lempilause siitä, että mikään tässä maailmassa ei ole niin karismaattista, niin viehättävää kuin se, että sä olet aito oma itsesi. No miten olla aito oma itsensä? Palaamalla vahvasti voimakkaasti kuluvaan hetkeen. Kuka sä oot, kun sä et mieti, kuka sä oot, on jälleen kerran hyvä Totta kai siellä on rakentuneita persoonan kerroksia, mutta monenlaisten harjoitusten seurauksena me päästään syvemmälle ja syvemmälle palaamaan takaisin siihen aidoimpaan osaan itseämme, joka on silkkaa timanttia. Se on silkkaa timanttia. Mikään, mitä sä voit jotenkin ulkoisesti näytellä, ei tule ikinä olemaan niin vetovoimaista kuin se, kuka sä oot aidoimmillasi. Sä voit just nyt vaikka tässä hetkessä tehdä sellaisen harjoituksen, että sä suljet hetkeksi silmät, rentoutat hartiat, hengität muutaman kerran oikein syvään sisään ja ulos. Ja annat niiden hengitysten mennä kaikkien kerrosten läpi, kaiken sen läpi, kuka sä oot oppinut olemaan, minkälaista tarinaa sulle on kerrottu siitä, kuka sä oot. Kuka sä oot, kun sä et mieti, kuka sä oot. Ja annat niiden hengitysten mennä sun persoonan, sun identiteetin läpi. Koskettaa aidointa, autenttisinta kohtaa itsessäsi. Sun ei tarvitse saada mitään älyllistä vastausta, että kuka sä oot. Se, kuka sä oot läsnäolon tilassa, siihen ei ole mitään älyllistä vastausta. Se on olemisen tila, jossa tulee näkyväksi jotakin ihan mielettömän viehättävää ja kaunista. Joten kehottaisin unohtamaan kaiken sellaisen, missä joku muu kertoo, minkälainen ihminen sun pitää olla, minkälainen mies, minkälainen nainen. Se ei tule ikinä olemaan vastaus. Se ei tule ikinä ylittämään sitä, kuka sä olet. Siinä timanttisessa kohdassa, kun sä oot tosi syvästi ja syvässä yhteydessä aidoimpaan kohtaan itseäsi. Ja toi kohta on myös kohta, jossa syntyy syvä kunnioitus ja rakkaus omaa itseä kohtaan. Ja kun syntyy syvä kunnioitus ja rakkaus itseä kohtaan, niin sä tulet kohtaamaan jokaisen ihmisen tässä maailmassa syvällä kunnioituksella ja rakkaudella, joka ei tarkoita sitä, että sulla ei olisi rajoja. Silloin rajat nousee valtavasta syvästä kunnioituksesta itseäsi ja toisia kohtaan, rakkaudesta elämää kohtaan. Miten sä katsot maailmaa sellaisella katseella, jossa sä et aina tarvitse sieltä jotakin, vaan sä voit nauttia kaikesta siitä, mitä sä näet, mitä sun ympärillä tapahtuu, ja ymmärtää, että se kaikki todella on sun sisällä. Ulkoinen maailma vain stimuloi esiin sitä, mikä jo todellisuudessa on syvällä sun omassa olemuksessa. Ja sitten totta kai nauti siitä, mitä elämä tuo sulle, mutta älä luule, että sun onni, sun täyttymys on niissä ulkoisissa asioissa. Sä pystyt nauttimaan myös kaikesta siitä ulkoisesta todella eri tasolla, kun sulla ei ole riippuvuutta siihen, mitä sä luulet, että sä tarvitset voidaksesi olla onnellinen. Sä oot ihan suunnattoman rakas. Ja jos sä haluat mennä näissä asioissa syvemmälle, niin kato kommenttikentän linkki. Mä oon täällä sua varten. Oot ihan suunnattoman rakas.